moikkaa! Hello! Mä oon täällä pitkästä aikaa Derian kanssa ja me kuvataan myös pitkästä aikaa vanha kunnon halpa vs kallis haaste. Elikkä meillä on täällä halpoja ja sitten kalliita tuotteita. Otettiin vähän erilaisia, mitä meillä on edellisinä vuosina ollut, vähän uutuustuotteita. Ja tässä testataan, että onko halpa hyvä vai onko se kalliimpi vaihtoehto sitten kuitenkin parempi. Mitä sä oot ollut, kuinka hyvä sä oot ollut näissä jutuissa? On mä kyllä aika hyvä ollut. Yleensä sen kyllä tunnistaa, mutta nyt mulla ei ole mitään haju, mitä sä oot ostanut, mitä tuotteita siellä on, niin ehkä se vähän vaikeuttaa tätä. Joo, katsotaan. Ja meillä on täällä lautasen pohjalla tällä kertaa nämä vaihtoehdot, halpa ja kallis, sekoitellaan ja tuodaan tähän päälle toi meidän tuote. Ensimmäisenä meillä on täällä pari vishyä. Tää vishy maksaa 4 €, oliko se 4,15 €? Herranjestas, miten kallista. Ja tää on about euron. Niin sitä mä en ole kyllä koskaan ymmärtänyt, että miten niinku vishyissä voi olla tämmönen hinta. Ja mä en siis tiedä vishyistä yhtään mitään. Mä juon todella harvoin vishyä, joten ei mitään hajua. Jotain näyttääkin ihan samalta. Jep, nyt testataan, että kumpi näistä on sitten se halvempi. Ja onks näissä jotain ihania makuja. Eikö se ole hienot nää meidän vishylasit? Pikkurilli pysty. Okei. Okay. Hyvä. Aika vähän happoja siinä. Hirveästi happojahan tässä on. Eikä oo. Ei mun mielestä kummassakaan nyt ei kyllä maistu hapot kauheasti. Nyt on kyllä jotain vikaa sun suussa. Siis nää maistuu ihan identtiseltä. Mun mielestä toisessa on ehkä vähän vähemmän suolaa. Kummassa? Tossa on mun mielestä vähän vähemmän suolaa. Ei kyllä niinku mitään hajua. Ei todellakaan niinku sen vertaa isoa eroa ole, että mä maksaisin 4 € vishypullosta. Kyllä mä niinku valitsisin tuon euron vaihtoehdon. Mutta kumpi veikkaat, että on kalliimpi? Mä veikkaan, että tää on kalliimpi. Mä veikkaan kanssa, että tää on kalliimpi. Katsotaan. Ti. Siis mitä? Eihän tossa ole mitään järkeä. No nytkö maistaa, niin tulee semmonen ranskalainen. Sanon, että tämä pullo on yksi iso kusetus. Älä tavistele, se on hirveä kallis. Seuraavaksi pääsemme mun lemppariosuuteen, eli juustoihin. Mä olen juuston ystävä ja juustoekspertti, toivon mukaan. Ja tää toinen juusto oli 6 € juustopaketti. Joo, about 6 € ja toinen oli 3 €, et puolet. Puolet hintaeroa. Ja molemmat on emmentaalia. Emmentaali. Oli mikä oli. Nyt syödään. Hei, miksi tää on tämmöstä limasta? Tää on halpaa. 100 €. 100 €? Mä pannon veli. Ja tää on kallista. Ei tarvi edes miettiä. Mistä tiesit? Koostumuksesta. Ja mausta. Sen kyllä todellakin huomaa sen eron. No kumpi on parempi? No tämä tietenkin. Mä tykkään taas tosta halvemmasta. No hyvä. Jääpähän mun jääkaappiin se kalliimpi paketti. Onko sä varma, että tykkäät tosta? No niin. Kyllä kato juustoekspertti juustan tuntee. Täällä on näkyy sinsit on karvatkin jäänyt matkaa. Namskis. No joo, mut juustoissa mä ymmärrän sen hintaeron. Koska siinä on oikeesti aika paljon erot. Oh my god, kato! Olisiko ne pussit pitänyt? Otetaan ne pussit vielä tähän, niin me voidaan verrata. Kun me tiedetään, että kumpi on kumpi, niin me voidaan olla silleen, että hää? Tämä olikin mielenkiintoista. Seuraavaksi meillä on täällä pari sipsipussia. Pirkan ja sitten meillä on tää kartanon. Ja nää kartanon on mun yksi lemppareita, nää on ihan superhyviä. Ja näitä sai 2,350. Et onks tää nyt €70, tää oli joku 3,80. Näissäkin on puolet hintaeroa. Ja nää on aika samannäköisiä. Siis nää näyttää aivan samalta. Perhana. Mutta makuhan se on, mikä ratkaisee. Let's see. No. Tosi hyvä. Oliks sekin? Ihan sairaan hyvä. Nää on tämmösiä tosi rapeita nää. No on nääkin. Vitsi, tää on vaikea. Mitäs koostumus? Nää on mun mielestä ehkä parempia. Nää on vähän ohkaisempia, näissä on kyllä säästelty. Kato, tästä paistaa läpi.
Kumpi on nyt sitten kalliimpi ja kumpi on halvempi? Mä sanoisin, että tää on halvempi. Sanoisitko näin? Mm. Kumma sä? Pelaasta voi sipsi asiantuntijana kertoa. Mistäs mä otin tän? Siihen. Tää kuultaa läpi, niin tän on pakko olla halvempi. Eli tää on kalliimpi? Joo. Me ollaan kummatkin samaa mieltä. Jepulis. Tää on halpa. Perhana, tää on se kalliimpi, eli se läpikuultavuus oli se juttu. No näköjään. Hei, kerro eka ennen kuin otat. Ai jaa. Mä olin jo syömässä. No niin. Että on kaksi tippiä, toinen oli halpaa ja toinen oli kallis. Tässä ihan niinku jo huulia niin kirvelee, kun tekee niin, hiukan. Yksi tippi oli 49 senttiä ja toinen oli euro. Nää oli niitä parempia sipsejä, niin mä maistan sitä. Mikä tää maku oli näissä? Amerikan dippi. Joo. Tää oli tosi hyvä. Tämä on paksumpaa. Kalliimpi. Ihan selkeästi sen huomaa tosta koostumuksestakin jo. Tossa maistuu halpa ketsuppi. Niin maistuu. Siinä tuli heti ketsupin maku vaan saavun tästä. Ei mikään muu niin? Ketsuppi. Katsotaan mä sen yhden. Onko näin? Mm. Katsotaan. Kyllä! Sitten meillä on täällä seuraavaksi appelsiinimehutta, toinen oli joku about 3 euroa, toinen oli vähän päälle euron. Niin, shoot my cash. Näissä on ainakin niinku koostumusero. Niin on, olikohan tämä vähän tyhmää ottaa tälle videolle, kun näissä on koostumusero. Niin. Olis aika tyhmää, kun se nyt tietää. Oliko heti? No. Tulipahan sekin testattua. No en mä tiedä, katsotaan. Kallis. Okei, meillä on toka vika juttu täällä ja tää on digestive keksi. Ja täytyy sanoa, että mä en edes tiedä milloin mä olisin viimeksi syönyt noita keksejä. Mut ne on ihan sairaan hyviä. No en nyt meni sanoa, mutta... Kakkupohjassa, juustokakun pohjassa digestive keksi, miten se... Joo, ei siitä sen enempää. Mut nää näyttää siis ihan eriltä nää keksit, mutta mä en tiedä miltä se alkuperäinen näyttää, tai niinku se originaali, joten... En minäkään. Maku ratkaisee. Tää on ainakin niinku, tiedätkö... Pysyy kasastoon niinku tää. Nyt on kyllä vaikea. Tää on enemmän makuja. Niin, tää on makoisampaa. Siinä on paljon enemmän aromeja, käytetty paljon enemmän kaikkia erilaisia ainesosia. Tää on vaan ehkä semmonen niinku mauttomampi. Niin tästä tuli mieleen, että muistaaksä kun on niitä marjanekeksejä, mitä saatiin pienenä. Vähän maistuu ehkä jopa siltä. Joo. Oisko tää sit aika? Tää niinku kallis. Mä veikkaan kanssa, että toi vois olla se kallis. Katsotaanko? Joo. Kyllä. Niinhän siinä taas kävi, että meikäläiset täällä arvailee ja tietää... Tulessa ollaan! Koirat haukkuu ja karavani kulkee! Pikana meillä on täällä suklaapatukat, toinen on Pirkan Snickers, toinen on aito Snickers. Mä en tiedä, oliks mä aikaisemmin maistettu näitä? Mä en oikein välitä Snickersista. Se on ihanaa. Mä en ikinä osta sitä, niin mä en osaa sanoa, että miltä se näyttää. Koostumuskin on ihan sama. Tää on pehmeämpi. Onko? On. Mut sekään ei välttämättä kerro siitä, että onko se niinku... Tää on jotenkin makoisampi. Onko? On mun mielestä. Ei ookaan. Tää on parempi. Tää on pehmeämpi, mutta se voi olla, että se kertoo siitä, että se on tuoreempi niinku tullut just tehtaalta. Mun mielestä tässä maistuu halvempi toffee. En mä tiedä. Mä rupesin katsoa täältä pohjassa, aito vai feikki? Mä veikkaan, että tää on kalliimpi. Mä veikkaan, että tää. Eka kertaa me arvotaan eri tavalla. 20 vetoa. Nyt on panokset kyllä laskenut. Toiset tubettajat vetää tonnista ja me vedetään 20. Yes! Et saa. Mulla palpeen laulamaan. No joo, ja vähän laitetaan. Yes, siinä oli tää video tällä kertaa.
kommentoikaa, mitä tykkäsitte. Ja semmoista. Nyt tulee kyllä tyhjää, voit jatkaa. Jes, tässä oli tämä video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Tässä oli tosi kiva kuvailla tätä sekä kaikkea ihania herkkuja taas pitkästä aikaa. Mä olin unohtanut, miten kiva on kuvata näitä tämmöisiä herkkuvideoita. Me kuvattiin myös Derjan kanavalle video. Se on tullut nyt samoihin aikaan kuin tää ulos, joten käy katsoa se. Mä laitoin linkin tuohon describe boxiin. Moi moi!